Terve kaikki! Mennäänpä suoraan päivän aiheeseen. Mä oon työelämäni aikana monesti törmännyt siihen, että tää yhteiskunta pyörii sellaisella syklillä, josta mä oon ulkopuolinen. Mulle on aina sopiva aika tehdä työtä. Useimmiten keikkoja on tarjolla just silloin, kun muut lomailee. Viime vuosina varsinkin joulut ovat olleet mulle suoraan sanoen henkilökohtainen loukkaus. Mä en ole koskaan sanonut tätä kellekään, mutta mun on vaikea tavata ihmisiä. Varsinkin marras-joulukuussa. Silloin kun firmojen pikkujoulukausi alkaa. Niitä mehustellaan etukäteen viikkotolkulla. Vähintään saman verran jälkikäteen. Mitä pomo töppäili, kuka sekoili mitenkin ja kuinka A ja B tappeli ja mitä sitten tapahtuu. Mut mä oon päättänyt, että tästä lähtien mä suhtaudun tähän tilanteeseen ratkaisukeskeisesti. Ja sen vuoksi tänä vuonna mä oon päättänyt uusintaa mun asennettani. Mä pidän soolopikkarit. Tadaa!